kilpailulähtö on jäljellä ja se tulee tässä ja nyt silmä kovana. Kilpailufinaalissa 20:15 päästään ajamaan hienompi finaali. Tätä on kelvannut odottaa. Lecsion, rata 1. Tiimi valmistaa renkaat siellä puhtaiksi ja sitten Mikko Kolkaren radalla 2 valmistautuu myös lähtöön. This is a top fuel final, Lecsion and Mickey Kolkaren. And Mickey Kolkaren's had to work really hard to get here. Him and his whole crew, lots of parts. We've seen several engines damaged. It's been an expensive weekend for him in terms of parts. So he fully deserves his place in the final, but so does Lecsion. He's run hard, he's put some good people back on the trailer. Where's their backup? Ja sitten huolehtikaa korvistanne, lasten korvista ja sitten ollaan valmiina. Joo, rata 1. Ja Lecsion tulee ja voittaa. Rata 1 voittaa. 5-0